Niin hauska tavata. Terve. Kantallisen Jyri. Mä oon Anna. Terve. Petteri Schmitz. On. Kymmenet sä silloin sitten aamu. Arm. Eikö tissä nyt se jämeri ilma? Se. Palt siksi tämän internetiksi perform. Perform. Road manuals check. Left check. Right side check. Aircraft blocki check. Check. Circuit breaker. Se, että mikä lentämisestä ihmistä viettää, niin se on varmaan tämmöinen paremminkin psykologian ratkaistava homma, että ihmistä on aina kiehtonut tämmöinen lentäminen. Tosin tämä työhän on paljon muutakin kuin itse lentämistä, että se ei ole sitä ilmailun intoa, tämä itse tämmöinen liikenneilmailu, siinä on paljon muutakin. Tosi hyvin on viihtynyt ja hyvää työtä, ei siinä muuta. Kun tähän hommaan valitaan, niin jokaisella on varmaan nämä perusominaisuudet, mistä niin kuin sitten koulutuksen tota noin, kautta saadaan tämmöinen tulos esiin, että siinä vaiheessa pistetään työvaatteet päälle ja työ alkaa, niin se niinku hiukan tulee semmoinen asenne siihen työhön, tämmöinen tarkkuus ja muut tämän, mitä tämä työ vaatii, niin ne tulee niinku pinnalle. Mutta ei se hirveästi ero tästä siviiliminästäkään, että kun joka kaveri on se perusluonne, missä sitten muokataan tämmöinen standardisti perusperämies suurin piirtein. Että se on aika pitkälle tietysti on koulutuksen luomaa, että se työ tehdään sillä tarkkuudella, mitä se voi. Engines. Check. Ja sen jälkeen, niin kun on sinne tultu, kaivellaan vähän ihan vapaasti, että taas palautuu mieleen, miten lentsika lentää. Niin kuin sanotaan, että mäkin olen lähtenyt tästä aivan tänne nollapuhelta, että mä en ole ennen istunut koneen ohjaamissa, enkä oikeastaan mikään teoreettista pohjaakaan tähän lentämiseen. Että kun mä menin Poriin silloin kesäkuussa, niin se lähtötaso oli täysin nolla, että mulla ei ollut mitään tietoa tästä lentokoneesta eikä lentämisestä ja mitä tähän liittyy. Että se lähtee aivan alkeista, siinä käydään nämä perus aerodynamiikan säännöt, että minkä takia kone yleensä lentää ja käydään täällä ohjaamisen teoriaa ja kaikkia mahdollista, mitä tähän itse lentämiseen liittyy ja siihen liittyy lukemattomia asioita. Mutta hyvin varhaisessa vaiheessa siinä sitten lähdetään jo opettajan kanssa ihan kokeilemaan sitä lentämistä tällä valvotustietä. Lähdetään harjoittamaan aivan tätä käytännön lentohommaa, mutta siihen mennessä on käyty jo aika paljon tätä perusteoriaa läpi. Minimihän meillä on se 285. Mä sanon sulle vaikka tässä, että approaching minimum. Ja minimi on tämän näköinen. Sä oot hyvin, erittäin hyvin viukupolussa ja lokalaisuudessa. Paljon joutuu opiskelemaan ja se on aika intensiivistä. Sitä on niin lyhyt aika tämä meidän kurssiaika ja siinä ei ole tämmöisiä kesälomia eikä muita tämmöisiä. Että lyhyessä ajassa käydään läpi paljon asiaa ja sen täytyy silloin olla hyvin tiivistä ja tämmöistä tehokasta sen opetuksen. Mitä se nyt onkin kyllä. Peräsimessä katsotaan jäänpoisto ja isolla reikiä, kolhuja, eikä mitään muutakaan erikoista. Ja tässä vaiheessa me kurkistetaan tankkiin, pitääkö se paikkansa, mitä me katsottiin äsken mittarista.
Siinä on täys, sitten on tuohon tappiin ja tuon levin pohjien sarjaan. 40, 30 tai 35 kaloja. Joo. Aukastetaan konepelti ja katsotaan normaalisti. Tiivistä opiskelua, mutta se kestää vaan lyhyen aikaa. Että kyllä sen pystyy rypistämään läpi, kun sitä jatkuu 5 vuotta, vaan se on suurin piirtein semmoinen 14 kuukautta, mitä siinä on. Niin. Mutta siitä itse opiskelusta, niin mä sanon vaan, että se koostuu monesta aineesta ja kaikki on aika mielenkiintoisia. Mielenkiintoisia aiheita, etenkin kun ne on varmasti kaikille, ketä homman auttaa, niin uusia asioita. Että sinne ei paljon vanhaa asiaa tuu. Ja se, mitä mä haluaisin korostaa kans, on se, että monissa, mitä mun kavereita on korkeakoulussa muualla, niin siellä luetaan paljon tämmöisiä asioita, millä ei itse tämän ammatin kanssa oikeastaan mitään tekemistä, mutta kaikki, mitä me luetaan tuossa koulussa, niin sillä on varmasti käyttöä myös tässä ammatissa, ja se on niinku, siihen ei ole minkäännäköistä turhaa. Et se on kaikki karsittu pois. Et kaikki, mitä luetaan asiaa, ja varmasti tulee jossain vaiheessa eteen. Että joko tässä koulutusmaissa, kun lentää pikukona tai sitten ihan tällä liikennekonepuolellakin. Niin. Take off position is about 100 meters ahead of you. Lots of white paint on. Bonanza making ILS approach for 3-0. Jos me pannaan jyrkemmälle tuonne 60, niin siinä on jopa 15 kilon vetoa tulee tuohon. Jyrkennä vaan kallistus sinne. Viskiöskö turn left now? Vielä jyrkennä vaan 60 kokonaan. Noin. Sitten tasaisesti. Tasaisella vähän pitäisi saada vetoa lisää. Pääs livahtamaan. Pidä vetoa vaan siellä, että se nousee takaisin. No, tulee suuntakin jo. Blue right down in 4-1. Sitten sakkaus varoitin. Noin, ja nenä vähän alaspäin. Okei. Ja kierrä. Check. Full power. Vielä huutaa tuo. Sun pitää enemmän loiventaa. Osakonehallinta, niin sitten tunnistetaan. Joo. No niin, ja right ensin. Right ensin, joo. Joo. Ja right. Kato. Right vetoa. Right vetoa. Noin, kun se lepuun tuli, se vastus pienenee sieltä. Wind is now 2-3-0. Ja 1300 oli väliä. Maximum 1-4. Päivä lähtee siitä, että ilmoittaudutaan lennon selvityksessä tuntia ennen tämän koneen aikataulun mukaista lähtöaikaa. Ja sen jälkeen tavataan tämä lennolle lähtevä kapteeni ja sitten lähdetään yhdessä, siirrytään hakemaan tämmöinen logi, missä on tämä lentosuunnitelma. Selkeästi lähdetään tähän meteon puolelle, josta saadaan sekä sääennusteita että sen hetkiset voimassa olevat säät ja minkä pohjalta sitten tehdään päätöksiä siitä, että mikä on valitsevat olosuhteet, paljonko tarvitaan tankkausta ja mitkä on varakentät. Ja sen jälkeen siirrytään pukuhuoneelle, vaihdetaan virkavaatteet päälle ja saadaan siinä vaiheessa tavata tämä cabin henkilökunta, joka on lähdössä tälle lennolle ja siirrytään sitten koneeseen ja koneella tehtäviin tarkastuksiin sitten. Kapteeni lähtee kiertämään koneen ulkopuolisen tarkastuksen tekee ja peremies tekee tämän koneen sisäpuolisen tarkastuksen ja sitten yhdessä tehdään nämä checkit, tsekataan erilaiset sähköpaneelin toiminta ja
muiden koneen laitteiden ja systeemien toimintaa ja viritellään kone niin kuin lähtövalmiiksi. Ja sen jälkeen on listat on luettu ja matkustajat on tullut koneeseen ja saadaan aktuaalitiedot rahdista ja matkustajien lukumäärästä ja saadaan tämmöinen weight balance -laskelma. Ja sitten ollaankin valmiit käynnistämään moottoreet. Ja siinä vaiheessa sitten perämies rupeaa ottamaan yhteyttä tähän lennonjohtoon ja pyytään siltä startupia, lupia. Sen jälkeen otetaan yhteys tähän maahenkilökuntaan ja konetta ruvetaan käynnistämään. Ja sen jälkeen rullataan kiertoteen päähän ja ollaan valmiit lentoon lähtöön. Engines check. Handbrake check. Rotate. Thank you. Kyllähän se on semmonen hetki siinä tää lentoon lähtee, kun tämmönen 45 tonnia lähtee rautaan taivaalle, niin kyllä ainakin henkilökohtaisesti niin se on ihan yksi hienompia hetkiä tässä lentämisessä myöskin, kaiken muun lisäksi. Ja V1 rotation steadisti 20. Fire right engine. Harvemmin siellä mitään reitillä mitään ihmeellistä sattuu, mitään vikatilanteita sun muita. Mutta jos niitä sattuu, niin sitä varten tietysti sitten käydään simulaattorit, vikatilanteet, koulutusta, kaikki käydään läpi. Siltä sen niin kuin mielessä, että jos jotain sattuu, niin herättää tietoisia, mitä pitää tehdä. Mutta se rutiinilento, niin se on sitä rutiinia. Hauskaa hommaa se toki. Silloin 70-luvun lopulla niin järjestettiin niin vähän kursseja. Kahdelle kurssille pyrin, mutta en silloin aikoinaan niin päässyt, niin sen takia menin polille ja luulisin sitten itseni valmiiksi insinööriksi ja olin töissä 1,5 vuotta Helsingin kaupungilla. Ja sitten vihdoin viime pääsin Finnairille ja ei se tarvinnut yhtään miettiä, että päätös ei ollut kovin vaikea, että meneekö vai enkö mene. Et tiesin etukäteen, että heti kun pääsen, niin sitten vaan. Et joka kerta kun lähtee töihin, niin tietää, että se on kivaa. Ei tarvitse koskaan lähteä niin allapäin, että voi pirskattua, että mun pitää mennä duuniin. Ja toinen tärkeä hyvä puoli on se, että työajat vaihtelevia. Eli se sopii tuon vuorokausirytmi oikein hyvin. Välillä mennään aamulla aikaisin, välillä mennään illalla myöhään, välillä tehdään yötöitä. Ja sitten taas vastaavasti on kotona vapaa-aikaa. Joskus tullaan aamulla aikaisin, loppupäivän vapaata. Lähdetään seuraavan päivän illalla. Siinä on niin kuin käytännössä katsoen 2 päivää vapaata. Voi olla perheen kanssa ja tehdä mitä lystää. Hyvä. Hyvä. Toinen. Hyvä. Sitten aloitetaan. Sitten aloitetaan. Paljon onnea.